Onko tämä hissikin istuntotauolla? Moi. Viimeksi BenTVssä mä puhuin aktiivimallista, eli siitä, että työttömän pitää tehdä joko 18 tuntia töitä 3 kuukauden aikana tai tienata omalla tekemisellään yrittäjänä 2,5 euroa 3 kuukauden aikana tai olla työvoimapoliittisissa toimissa 5 päivää 3 kuukauden aikana. Ellei näin käy, niin sitten noin 4,5% seuraavaksi 3 kuukaudeksi pienennetään työttömyyskorvausta. Nyt ajattelin jatkaa aiheesta, mutta puhuu aktiivimallia koskevasta keskustelusta. Aivan ylivoimainen riman alitus ja tämän limboilukilpailun voitto menee Antti Rinteelle, joka rinnasti, siis käytännössä rinnasti, tätä aktiivimallia eli 4,5% alennusta työttömyysturvaan tietyissä olosuhteissa siihen, että hallitus murhaisi, surmaisi työttömiä. Tätähän se tarkoittaa, kun hän rinnasti sitä niskalaukaukseen, joka oli lähinnä Neuvostoliitossa kommunistijohtajien käytössä, kun he murhasivat omia ihmisiä. Toinen palkinto tässä limbokisassa menee vihreiden Heli Järviselle, joka on kannustanut, että hei kaikki työttömät, hakekaa työkyvyttömyyseläkkeelle, vältätte tämän leikkauksen, mutta samalla tukitte koko työkyvyttömyyseläkekäsittelyn. Ajatelkaa, sairaat ihmiset odottaa päätöstä työkyvyttömyyseläkehakemukseensa ja vihreiden kansanedustaja kannustaa kaikkia niitäkin, jotka eivät ole sairaita, hakemaan työkyvyttömyyseläkettä, jotta sitten protestoisivat tällä tavoin. Kolmas sija tässä virheellisessä keskustelussa menee itse asiassa kaikille niille toimittajille ja muille julkiseen keskusteluun osallistujille, jotka jo nyt tietää, että kaikki työttömät eivät pysty näitä aktiivisuusvelvoitteita täyttämään. Miten ne nyt jo etukäteen voisi sen tietää? Näin saattaa olla, mutta se, että nyt käydään keskustelua, kirjoitetaan medioissa, että kaikkihan eivät pysty tätä täyttämään, niin mistä sen nyt jo tietää? Sen jälkeen pari ehkä poliittisesti epäkorrektia kommenttia tästä keskustelusta. Palautetta on tullut paljon ja se on välillä raivokastakin tyyliin, että vedä se aktiivimalli päähäsi. Mutta tästä palautteesta mun pitää sanoa, että mä olen nyt tullut vakuuttuneeksi siitä, että meillä on työttömistä osa, tietysti pieni vähemmistö, jotka kokee, että meillä on tällainen työttömyyskorvausniminen perustulo, eli että ei heiltä saa edellyttää enää mitään. Heillä on ehkä pitkä työura takanaan ja kokevat, että tämä on väärin, että heiltä jotain vaaditaan. Toinen porukka näyttää olevan sellaisia, joilla on hyvä koulutus, ja he eivät tahdo tunnistaa ja tunnustaa, että meillä ammattisuoja on vain 3 kuukautta, eli sen jälkeen pitää tehdä muutakin sopivaa työtä. Näiden ihmisten kannattaisi muistaa, että näitä heidän mielestään sopimattomia töitä ottaa vastaan muut ihmiset, saa niistä pientä palkkaa ja maksaa siitä pienestä palkasta verot, joilla sitten heidänkin työttömyyskorvausta maksetaan. Se tässä keskustelussa on kyllä mielestäni tullut selväksi, että työvoimapalveluja me tarvitaan lisää. Eli meillä ei ole riittävästi työvoimapalveluja, jotta työttömät saisivat sellaisen henkilökohtaisen tarvittaessa räätälöidyn palvelun, jota he tarvitsevat ja jonka he ansaitsevat. Ensi kerralla muuten on tarkoitus, että mä vastaan katsojien kysymyksiin. Eli jos teillä on jotain, mihin haluatte mun ottavan kantaa, niin kirjoittakaa tähän osoitteeseen verkkouutiset@bentv.fi. Vai oliko se verkkouutiset.bentv.fi? Sinne laitatte kysymyksiä, jos toivotte, että niihin sitten vastaan ensi kerralla. Ja jos tämä toimii, niin tarkoitus on, että tätä käytäntöä jatketaan myös eteenpäin. Ei muuta tällä kertaa. Moi! Ei hissi, nyt voisit osoittaa vähän aktiivisuutta. Best.